lähdet keikalle, niin sä käyt ostamassa ensimmäisenä muutaman. Sä pääset keikkapaikalle, niin sä otat muutaman. Sen jälkeen sä meet keikalle, niin sä otat muutaman, niin sä otat lavallekin vielä muutaman. Mä oon pitänyt aika tiukkaa linjaa. Se on sit ehkä yksi kalja ennen keikkaa, mutta sitten keikan jälkeen, niin sit sehän se maistuu loistavalta. Sä saat sen kylmän siihen eteen. Sitten totta kai nämä keikkamatkat on aina myös. Kaikista hienoimpia. Niin, on hienoimpia siellä. Niin. Yleensä ei voi välttyä viinan juonista. Niin. Sitten nuorempana joskus se lähti lapasesta, että se vaikutti soittoon ja niin kuin rumpalin ainakin, eli kädet ramppaa ja kaapulat tippuu. Mäkin olen 12-vuotiaasta lähtien juonut tosi pitkiä aikoja ja nyt sitten tuli tämmöinen tilanne, niin että täytyy olla hetki juomatta. Kyllä, tekee ihan hyvää. Ja. Tarkoitus olisi tehdä ensi vuoden, eli 2015 syksyllä, maailman korkein keikka tuolla Mount Everestin Basecampissa Nepalin puolella. Ja se vaatii tietenkin vähän fyysistäkin valmentautumista, eikä pelkästään niin kuin kaikkea muuta, että palaset menee kohilleen, mutta tämä 100 päivää ainakin henkilökohtaisesti niin aion ottaa tietenkin kuntoilukannalta ja saada itteni niin kuin fyysisesti kondikseen siihen reissuun myös. Se on sellainen meidän vähän päähänpisto, mikä tuli ja nyt sattumahomma, että me päädyttiin sinne tai päädytään sinne. Ja se on meille myös sellainen haaste myös ihmisinä, että me kun miettii, että minkälainen niin kuin esimerkiksi Himalaja ja tai Nepalin vuoristo on, niin se on myös semmoinen, mikä voi antaakin meille tosi paljon niin kuin ihmisinä. Että se ei ole pelkkä keikka, vaan se on paljon muuta. Että me tutustutaan toisiin ja tämä 100 päivän tipaton on täysin samanlainen. Me tutustutaan toisiin vähän eri kantilta. Hienoa.